kuvailla tämmöstä My Week-video, eli jokaiselta viikonpäivältä tuun kuvailemaan materiaalia ja sitten laitan ne tälle yhdelle videolle. Tervetuloa seurailemaan elokuista arkea täältä Texasista. Tänään on tosiaan maanantai ja tänään meillä on suunnitelmissa, että käydään hakemaan taas tuoreita kukkia kotiin, sit viedään peruskoiri ulos. Mä soitan mun vanhemmille ja sitten mä oon pyytänyt, että jos Austin vois leikata mun kuolleita latvoja täältä hiuksista pois, koska sehän siis aina leikkaa nää mun hiukset. Muuten tällä viikolla, niin ainakin huomenna, me ajateltiin mennä, jos vain sää sallii, niin tonne uima-altaalle. Keskiviikosta mä en ole ihan varma ja sit perjantaina ajateltiin mennä Houstoniin testaamaan semmoista ravintolaa, koska Austin sai sen työkaverilta suosituksen siitä, niin mennään tsekkaamaan se. Ja sitten viikonlopusta mä en ole ihan varma, mutta ehkä jossain vaiheessa olisi kiva myös laittaa nämä meidän verhot tänne olkkariin. Ja sitten kaikkea, mitä tulee mieleen viikon varrella. Nyt mä oon vaihtanut vaatteet. Mä laitoin päälle tämmösen mustan topin. Ja sitten tämmöset Adidaksen shortsit. Mä itse sain nää mun kaverilta joskus monta vuotta sitten. Saavuttiin taas aamun perinteiselle pelto. Break. Meillä on tämmönen ihan romunen frisbee heitettävänä. Meillä ei ole nyt mitään muutakaan, kun meidän pallokin meni rikki, eli tällä mennään tänään. Eli avokado! Kattokaa niin! Me ollaan taas tien päällä. Mennään hakemaan ne kukkaset ennen kuin mennään takas kotiin. Tultiin nyt tämmöselle kaupalle kuin Kroger. Tää on itse asiassa meidän lähin kunnan ruokakauppa. Mutta me aika harvoin käydään täällä ja jos käydään, niin käydään vaan hakees nopeasti jotain. Tää on mun mielestä kauhean viihtysä, niin me ei tykätä shoppailla täällä semmosia kunnon ruokaostoksia. Paitsi ollaan me sitäkin tehty, mutta siitä on kyllä aikaa. Aina yhtä vaikea tehdä päätös, että minkälaisia kukkia sitä ottaisi. Mä valitsen tällä kertaa nämä ruusut. Nyt on taas alkanut näkyyn koulupusseja tälleen parin kuukauden jälkeen. Tässä on tämän viikon kukkaset. Mä editoin täällä tätä videoa ja Austin tossa pelaili. Ja täällä tuli yhtäkkiä sähkökatkos. Jee, sähköt tuli takas. Mä oon taas ihan viime tipas. Nyt syön äkkiä ja sit mä soitan niille mun vanhemmille. Koska se pääsee tota haukkaseen. Nyt on syöty. Vietiin koirat ulos ja me haluttiin saada Austinin kanssa vähän ekstra liikuntaa. Niin me lähdettiin kävelleen tonne huoltoasemalle hakeen limsaa. Tultiin tässä matkalla tsekkaamaan posti. Tältä näyttää täällä meidän postihuoneessa. Seuraavaksi me mennään sitten kotiin ja Austin leikkaa nää mun hiukset. Before the master barber cuts the hair. And after the master craft is done. Mulla ei oo niin tarkkaa, että onko se nyt ihan justiinsa ja onko jokainen karva ihan tismalleen samanpituinen. Et kunhan se nyt suurin piirtein näyttää ihan okolta, niin se on mulle ihan riittävä. Niin mun mielestä näistä tuli ihan ihan tämmöset kivat. Aurinkorasva, pyyhkeet, vettä ja mitäs muuta me tarvitaan vielä. Eli tänään mennään tonne meidän taloyhtiön uima-altaalle hengailemaan ainakin pariksi tunniksi. Ja sitten Austin meneekin tänään yöksitöihin, niin me ei sit varmaan tehdä mitään kummoista siinä iltapäivällä, paitsi tietty viedään koiria ulos ja näin.
tää on mun mood tällä hetkellä. Asten sanoi, että toi myös näyttää multa. Although it's without Celsius, not coffee. Se on kyllä totta. Mä juon usein Celsiusta enkä kahvia, mutta ajaa saman asian. Mä tiedän, että mulla on suuri ongelma näiden suhteen, mutta tällä hetkellä mä en ainakaan halua tehdä sille mitään. Silleen, että jos te näette aina Celsiusta näissä mun vlogeissa, niin tiedän, että mulla on riippuvuus. Klipin, kun me oltiin oltu tuolla autolla joku yli 15 minuuttia, niin mä oon niin hikinen, joka puolelta vaan niin paluu hikeen. Mä sanoin just Austinille, että miten voi olla niin uuvuttavaa vaan maata. Uimaltaan vessa nyt on jo vähän aikaansa elänyt, mutta tää on kyllä mielestäni aika hieno vessa. Tää sama paita päällä, mikä oli siellä altaallakin, joten tässä on tämmösiä märkiä spotteja sen takia. Meillä oli ihan sairaan kivaa, siellä soitettiin tosiaan semmoista musiikkia, mikä oli just mun makuun. Me laulettiin niiden biisien mukana, sitten me käytiin uimassa, välillä otettiin vähän aurinkoa. Mä yritin vähän fiksailla näitä mun rusketusrajoja. Musta tuntuu, että mä en enää edes pysty fiksaamaan näitä kokonaan tänä kesänä. Siinä lopussa sinne tuli semmonen porukka, joka alkoi soittaa niiden omaa musiikkia semmosesta isosta kairista sen toisen musiikin päälle. Ja se vähän vei sitä fiilistä, koska mua alkaa aina niin ärsyttään, jos musta tuntuu, että joku ihminen tai joku ihmiset ei ajattele yhtään muita. Et sä vaan tuut sinne ja sit sulla on joku oma kairi ja sä alat soittaa ihan sairaan kovalla sun omaa musiikkia sen musiikin päälle, mitä se taloyhtiö jo soittaa siellä. Se olisi eri asia, jos siellä ei olisi jo soinut musiikki, niin sitten mua ei olisi haitannut, että ne soittaa sitä niiden omaa musiikkia, mutta kun siellä soi aika hyvällä volyymilla se toinen musiikki, niin se oli mun mielestä aika silleen epäkohteliasta, että ne alkoi sit soittaa sitä niiden omaa musiikkia, joten sit me aika nopeasti lähdettiinkin sieltä. Mut ehdittiin me nyt olemaan siellä semmonen joku puolitoista tuntia, eikä olisi kyllä kauhean kauan pystynyt edes olemaan, koska on niin kuuma. Mä aina ajattelen, että pystyy olemaan paljon kauemmin tai niin kauan kuin mä haluan, mut sit kun mä meen sinne, niin mä oon silleen... Tuntuu kuin olisi joku grillikana. Mut joo. Mä siis todellakin tiedän, että maailmassa on paljon suurempiakin ongelmia kuin että joku soitti toista musiikkia toisen musiikin päälle ja näin. Mutta oli pakko vähän avautua tästä, koska ärsytti. Mut ei se nyt enää ärsytä. Huomenta! Tänään on keskiviikko ja meillä on jääkaappi aikas tyhjä, joten me tultiin aamiaiselle. Tultiin tällä kertaa tämmöselle hyvin amerikkalaiselle aamiaiselle. Tai en mä tiedä, onks näis amerikkalaisia. Mun mielestä vaikuttaa hyvin amerikkalaiselta. Mä näytän teille, et millaisia ne on. Are you waiting for daddy? Hello! Eli nää näyttää siis tältä, ja täällä on sisällä juustoa ja kinkkua. Nää on mun mielestä itse asiassa aika hyviä. Aluksi mä en tiennyt, mitä mieltä mä olin näistä, mutta nykyään mä ihan tykkään näistä. Eli noin. Näitä löytyy kaikenlaisilla eri täytteillä, mutta mä en oikeastaan tykkää millään muulla täytteillä kuin juustolla ja kinkulla, joten mä otan aina näitä. Tultiin vähän aikaa sitten kotiin, Austin meni nyt nukkuun päikkäreitä, koska se oli nukkunut aika vähän töissä. Ja mä ajattelin tilata, tai ainakin suunnitella, että mitä me tilataan tänään ruokaostoksiksi. Samalla on se, tuolla on se appi. Are you ordering groceries with mammu? Mhm.
Hitsi, just kun mä olin laittanut nämä kaikki ostokset tänne ostoskoriin, niin tästä sanoo, että ne jääkaapit siellä on täynnä. Ehkä me sitten mennään vaan sinne sisälle shoppailemaan nämä ostokset, mutta ainakin tässä on nyt helppo ostoslista meille. Eli me lähdetään tekemään meidän ruokaostokset sinne kauppaan sisälle käyttäen hyödyksi sitä listaa, minkä mä tossa just äsken tein. Ja sit mä haluaisin myös katsoa, että olisiko siellä mulle meikkivoidetta, koska mä ihanasti sain muutaman meikkivoidevinkin tossa keväällä, kun mainitsin Instagramissa, että tarvisin uuden meikkivoiteen, koska mulla on viime vuoden lopussa tais loppua mun vanha meikkivoide ja mä en nyt sen jälkeen hankkinut mitään uutta. Sitten katon, että jos sieltä löytyisi joku niistä meikkivoiteista, mistä mulle vinkattiin. Koska minähän en siis itse tiedä meikeistä yhtään mitään, että sen takia mä oon sitä lykännytkin, koska mä en edes tiedä mikä sävy olisi mulle hyvä. Sitten sen kauppareissun jälkeen mä kysyin, että jos Austin vois tiputtaa mut semmoseen puistoon, niin mä käyn siellä yksikseni. Hän odottaa täällä jo tuonne kärryn kanssa valmiina. Mä käyn siellä puistossa sitten yksikseni kävelyllä ja sitten Aste tulee hakemaan mut sieltä, kun mä oon kävellyt mun kävelyni. Bye Nuki, mama loves you. Bye bye baby. See you soon. Me käytiin hakemaan Starbucksista kahvia ja nyt shoppaillaan. Me tosiaan tehtiin ne ruokaostokset ja nytten Austin toi mut tänne puistoon käveleen. Halusin siis tulla tänne puistoon yksin sen takia, kun mä arvelin, että Austin ei varmaankaan halua tulla tänään, koska se oli tosiaan yön töissä ja se ei nukkunut kauheasti siellä ja sit se menee taas huomenna töihin. Sitten koirillekin keskellä päivää on aika kuuma niille, niin en miettinyt niitäkään ottaa mukaan, joten tulin yksin. Tiedättekö te, mä monesti mietin, että musta on jopa vähän surullista, miten kaikkiin asioihin aina tottuu. Mä muistan silloin, kun mä muutin tänne, niin kaikki tuntui niin jotain ihanalta ja ihmeelliseltä ja mä olin vaan niin kiitollinen joka päivä siitä, että mä saan olla täällä ja saan olla Austinin kanssa. Mutta nytten, näin niin kuin 3 vuoden jälkeen, niin kaikki tuntuu vaan tosi normaalilta. Ja vaikka mä tiedän, että se on vaan ihmisluonto, että me vaan totutaan asioihin ajan myötä, vaikka ne on edelleen ihania asioita, mut silti ne vaan alkaa tuntua normaaleilta. Mutta se ei silti poista sitä, ettenkö mä olis tosi onnellinen siitä, että mä oon täällä. Mut se ei vaan oo samanlaista kuin mikä se alkuhuuma aina on, tiedättekö? Toisaalta se normaaliuden tunne on myös semmonen kodikas tunne. Et siinä mielessä se ei oo ollenkaan paha. Musta on aina tosi kiusallista kävellä tässä kohtaa, koska mä näen suoraan noitten ihmisten takapihalle. Niin mä en halua ikinä vaikuttaa siltä, että mä kyylään kenenkään takapihaa. Tuolla mä siis äsken olin, kun sanoin, että näen suoraan niiden ihmisten takapihalle, niin toi aita on niin matalalla, että tosta tieltä näkee väistämättäkin niiden pihoille. Tässä kuumuudessa tää on kova suoritus, vaikka tietenkään kaikki nämä askeleet ei ole täältä lenkiltä, mutta melkein kaikki on. Hi! Ellie. The door is locked. Hi! Oh my goodness! Oh my goodness! Oh my god. Ellie, back. I look like I have walked. Yeah. A tomato head. Nyt on siis tosiaan just se aika, kun
lapset ja nuoret pääsee koulusta, joten täällä on ihan jäätävät jonot täältä koululta. Mä en tiedä näettekö te, mutta toi jono on ihan crazy pitkä. Et tässä nyt sitten venaillaan, milloin me päästään kotiin. Ja toi ei ollut edes ainoa uloskäynti, vaan täällä on monta jonoa joka puolella. Aina kun lapset pääsee koulusta, varsinkin kun on pikkulapsia kyseessä, niin tossa on poliisit ohjaamassa tätä liikennettä ja päästämässä niitä lapsia tien yli, että ne pääsee turvallisesti. Mä en edes käynyt vielä suihkussa, kun mä aloin heti tekemään ruokaa, kun mä tulin kotiin, koska kauhea nälkä. Kreikkalaista salaattia. Siitä tosin puuttuu punasipuli, koska unohdettiin se. Sitten salsaa, sour cream ja uunitortilloja. You can tell when it's good food when people eat it and they're like, wow, it's so good. You can tell when it's great food when people are just eating and not saying anything. So it's great food. Oh, nom. Moikka! Tänään on tosiaan torstai ja mulla on ollut tänään niin samanlainen päivä, minkä mä kuvasin yhteen blogiin tossa muutama viikko sitten, joten mä en oo tänään sitten kuvaillut tältä päivältä hirveästi. Eli mä oon siis tänään vienyt koiri ulos, mä oon editoinut videoa, ajattanut yhden videon julkaisun, pitänyt kunnon siivouspäivän, syönyt eilisiä ruuan jämiä ja ruisleipää. Ja sitten mä oon käynyt myöskin omalla kävelyllä. Ilmeisesti kohta tuolla ulkona pitäisi alkaa joku kunnon ukkosmyräkkä. Että sitä odotellessa. Me tultiin just pikalta ulkoilulta koirien kanssa. Ja mulle tuli mieleen, että mä näytän teille yhden jutun. Jotkut saattaa pitää tätä lifehackinä, toiset saattaa pitää tätä todella outona. Mä oon siis tosi semmonen ihminen, että mua jää todella helposti vaivaamaan, että lukitsinko mä nyt sen oven tai laitanko mä hellan pois päältä. Joka ilta mä otan kuvan lukitusta ovesta, keittiön hellasta ja kaikista niistä jutuista ylipäätään, mitkä mua yleensä jää vaivaamaan. Niin sitten, kun mä menen esimerkiksi nukkumaan ja mä edelleen mietin, että lukitsinko mä nyt sen oven, vaikka mä muistaisin mun mielessäni, että mä oon lukinut sen oven, niin silti mua saattaa vaivata se, että lukitsinko mä nyt varmasti sen oven, ja sitten mun on pakko nousta katsomaan. Mutta nyt kun mä oon nää kuvat puhelimessa, mä voin ottaa vaan puhelimen käteen ja tarkistaa sitä kuvasta, että lukitsinko mä oven tai laitanko hellan pois päältä tai mitä ikinä. Joten, jos siellä on muita tämmösiä tosi vainoharhaisia ihmisiä, niin olkaa hyvät. Ai niin, mä otan aina kuvan myös mun avaimista. Koska mulla on meidän vanhassa asunnossa käynyt silleen pariin otteeseen, että mulla on jäänyt avaimet roikkumaan siihen oveen. Ja sitten yksi meidän naapuri herätti mut keskellä yötä siihen, että hän koputti meidän oveen, koska hän halusi kertoa mulle, että mun avaimet roikku siinä ovessa. Ja tuntuu, että mulla on siitä jäänyt kauheat semmoset traumat. Enkä siis syytä häntä niistä traumoista, mutta siitä on vaan jäänyt traumat herätä keskellä yötä siihen, että joku koputtaa sun oveen. Ja nyt kuulkaa, mä päätin, että mä teen tästä My Weekistä 2 osasen. Elikkä tähän osaan tuli maanantaista torstaihin päivät. Ja sitten huomisesta lähtien mä aloitan uuden osan tätä My Weekia, eli siihen tulee sitten perjantaista sunnuntaihin päivät. Koska tästä on nyt tullut jo aika pitkä, ja mä en halua tehdä tästä liian pitkää, vaan haluan ihan rauhassa kuvailla viikonlopultakin stressaamatta siitä, että tuleeko tästä nyt joku 100 vuoden mittainen video. Joten tein tämmöisen päätöksen. Toivottavasti palaatte myös katsomaan sen seuraavan osion tätä My Weekia. Jos tykkäät My Weekeistä, niin laita tälle videolle peukku ylös ja tilaa mun kanava, niin tiedät sitten, kun tulee se toinen osio tätä My Weekia ulos. Mä alan syömään täällä iltapalaa ja sit mä meen jo unten maille. Oikein paljon kiitosta siitä, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!